musta takki kissan karvoissa. Tavaramerkki askellus, riskinottajan uskallus, mua eteenpäin vie. Mä olen äiti ja perheenpää, saha ja höyry joka sää. Osa tiimiä, osa kahta, yksi näistä kummaa sutta, ja meillä yhteinen tie. Elämä ottaa, ja elämä antaa, unessa mä jään keskelle. Kiitos tosi paljon. Tervetuloa. Tervetuloa. Mua alkoi tuossa tunti sitten jännittää ihan kauheasti. Mutta sitten mä ajattelin, että näinhän tämä menee, että biisi kerrallaan. Nyt on sitten se seuraava. Ja se on nimeltään Pajatso. Thank you.
Kiitos. Nyt kun teillä on käsiohjelma, niin mun ei tarvitse spiikata biisestä mitään. Eikös niin? Mut silti sanon seuraavasta, että ei olisi ilman somea syntynyt tämä biisi. Sydän, sydän. Aamulla ne varmaan näki, et me oltiin riidoissa. Kun kaikki toivotteli hyvää huomenta, vasten tahtoisesti lapset täällä koko liian suuret kumisaappaat saatu käytetty. Niiltä, jotka työskentelee ilman pukukoodi-tennareissa, jotka työksee kertoo meille kuinka olla onnellinen. Seuraava biisi on nimeltään Onnellinen.
Kiitos. Kiitos. Ja sotkeudun tässä tähän johtoon, niin pelastakaa mut sitten. Seuraava biisi on tämmönen yritys olla sinut oman vanhenemisensa kanssa. Tai vanheneminen on ihan ok, mutta se, että huomaa, että rikkoo kaikkia niitä semmosia porvarillistumisen aatteita, mitä silloin joskus nuorena taidelukiolaisena kammoksui, niin en tiedä, onko tämä nyt ihan niin hirveän semmoinen rentoutunut hyväksyminen sille, mutta ainakin yritys on juuri se. Oot pienen pieni vieläkin.
sinut kotiin haettiin. Aina me ihmeteltiin sun kykyäsi mahtua niin pieniin paikkoihin. Pienen pieni vieläkin. Oot pienen pieni vieläkin. Olen haudannut mä isovanhempani, mut en koskaan ole ollut näin suruissani. On kuin raaja olisi viety mun kehosta. Sä poistunut oot meidän kodista. Kiitos. Sitten mä käännyn taas. Jostain syystä rakkauslaulujen tekeminen on musta vaikeaa. Ehkä eroista ja kaipaamisesta ja semmosista on helpompi kirjoittaa, mutta mä oon yrittänyt ja en oikein onnistunut siinä. Ja sit ensimmäistä meillä oli hirveä riita. Ja me istuttiin vierekkäin sohvalla ja meillä oli semmoinen ahdistava mykkäkoulu meneillään. Ja Sitten mä vilkaisin siihen sohvapöydälle. Siinä oli Kirkko- ja kaupunkilehden haastattelu Petri Pöhösestä ja Iiro Rantalasta, jotka ja tästä Vihdoinkin vihille tapahtumasta. Ensimmäinen 3., jolloin kaikki saivat avioliitto-oikeuden yhtälaisen. Ja mä olin kyllä aika karsee tyyppi, mutta mä otin siitä vaan heti äkkiä paperia, koska mulla rupesi päässä soimaan. Mykkäkoulu oli niin kuin meneillään, mutta mä otin jonkun mun tyttären piirustuspaperia. Käänsin sen toisinpäin ja sitten rupesin kirjoittamaan sinne biisiä. Ja kirjoitin. Nämä on niitä hetkiä, että tapahtuu niin kuin tosi harvoin, mutta ne on tosi niin kuin ihania, kun biisi tulee yhtäkkiä vartissa 20 minuutissa silleen tcharam paperille. Ja tää oli nyt sitten niitä biisejä. Me sovittiin meidän riita kyllä sitten myöhemmin, mutta siinä kaikessa ahdistavan mykkyyden vallassa syntyy sitten tämmöinen niin kuin, ehkä sitten enemmänkin niin kuin homoparien inspiroima rakkauslaulu Käteen sun. Oi puolisoni mun, aivan hiljaa.
Kiitos. Tämä on siis mun toinen esitys. Mä ensin esitin tämän juurikin siellä Vihdoinkin Vihille -tapahtumassa. Ja joo. Seuraavasta laulusta mä sanoisin, että eläkääpä käyttäkää sitä Roundupia.
istun haudallani ja katson erästä kulkijaa. Kauniit kukat tuohon laskee, jotain hiljaa kuiskuttaa. Istun haudallani ja katson syksyn lehdet leijailee. Vuosi sitten kesän jälkeen, kun kuolin, kaikki jäi ennalleen. Monta miestä täällä käynyt, ne tulee yksin hiipien, varmistaen joutumistaan kohteeksi silmäpaan. Thank you.
Ja kiitos tuhannesti. Kiitavasta ihana Peter Renberg. Vastassa ihana Tuure Koski. Ruuissa mieletön Kepa Kettunen. Tämä on jaska tilanne siksi, että tästä sun osaista kappaleista on tosiaan tänään ensiesityksiä tällä bändillä. Me ollaan myös parasta aikaa tekemässä levyä ja ihan hyvällä mallilla on pullat on hyvin uunissa niin sanotusti. Ihan sanotaanko melkein loppusuoralla. Ja levyltä on yksi single jo julkaistu. Se julkaistiin viikko sitten ja nyt just sain tiedä, että se lähtee ensi viikolla Radio Suomen soittolistalle. Jee! Tämä on tärkeitä asioita, ettei se iso työ valu sinne jonnekin mykkyyteen ja jonnekin pimeyteen. Mut, mikäs meillä on seuraavaksi biisi? Helistin, joka aika lailla kiteyttää ajatuksiani tästä koko tämän, sanotaanko tämä on yksi mun levyn teeman kiteytymä. Syytä jatkaa tätä ontuvaa matkaa. Pari tyyppiä, pari hyvää sävelmää, jotka auttavat jaksaan. Jankissa, joka yötä mun kyljessä, lämmittelee ja vie tilaa sängyssä, kun palaa kotiin se mua odottaa. Thank you.
Suuresti kiitoksia. Nyt meillä on viimeisen biisin aika. Onpa ollut tosi ihanaa, että mitä mä nyt sanoisin, tästäkin on selvitty. Ja myös se, että tulitte paikalle, merkitsee mulle tosi paljon. Kiitos siitä. Nyt on vielä päätöskahvien aika. Ennen sitä mä kiitän mun suuremmoista bändiä, joka on semmonen lippulaiva, että niinku oksat pois. Mä oon tuolla antanut rakkauden tunnustuksia heille jo takahuoneessa, mutta annan sen vielä julkisesti, rakastan teitä. Kepa, Tuure ja Pete. Suuret kiitokset myös Mikolle ja Jyrkille äänitekniikasta ja Ainulle valoista ja laavalampusta, jota saatte nyt ihailla seuraavan biisin aikana. Kiitoksia. Nähdään seuraavassa jaksossa. Sitten tullut äidiks, mä työntelin vaunuja pitkin puistoon. Kaikki uutta, kaikki muuttui, kaikki yhtä onnea ja yhtä ihmettelyä, et kuinkas tässä näin. Jostain kauempaa mä tulsin tuoksuun, jotain kukkaa, joka mielessä. Tuhisi pieni ja vauvan huumaava tuoksua haistelin, sitä ostaa ei voi mistään. Oispa mukavaa ottaa hatsit ja antaa maailman hetken pyöri, antaa puikot muille ja fiistellä vaan.
Keikkaa takana, jonka jälkeen yleensä Pete tai joku, mutta ekana ehkä Pete sanoi, oiko ehkä paras keikka? Ehkä nyt tämän jälkeen sanotaan, että tämä on ehkä paras keikka. Kiitos. Yes. Jos haluttaisiin humppaa,